Niin, mulle on tietysti sokeana tämä tietokoneasia tärkeä, kun ajat on muuttunut ja kaikki asiat on niin kuin vähän, tuntuu, että on niin kuin sen tietokone ja sähköpostin takana ja sillä tavalla. Ja on kuitenkin sillä tavalla vielä mielestäni terveessä kunnossa, että on kiinnostunut elämästä ja maailman menosta, että siinä mielessä tämä on niin kuin hyvä asia. Mä oon pikkusen päässyt tähän asiaan niin kuin jyvälle sikäli, että mulla on kotona tämmöinen DOS-ohjelma, mutta nyt mä oon siirtymässä itse tähän Windowsiin, kun sanovat, että sitä DOSia ei sitten enää saa myöhemmin, että se on niin kuin vanhentunut järjestelmä, että siinä mielessä on nyt sitten opiskelemassa uutta pienin askelin, mutta kuitenkin niin mielenkiinto on riittänyt asiaan ja uskon, että riittää tulevaisuudessakin, jos vaan terveyttä riittää. Että tämmöiset mietteet mulla on niin kuin tänä päivänä tästä asiasta.